Intiankatu 40 asiakkaita, ensimmäinen kutsu. Intiankatu 40 autoa tarvitaan, toinen kutsu. Auto 285 Intiankadulle. 285, kiitos. Tehtaankatu 29, 3 asiakasta odottaa, ensimmäinen kutsu. Tehtaankatu 29, asiakkaita, toinen kutsu. Tehtaankatu 29, 3 asiakasta, kolmas kutsu. Auto 101 ottaa Tehtaankatu. Hei, mikä voit sä hyvin? Hei hei. Hei hei. Teilläks oli taksi? Ei, kun me tilattiin jäteauto. Mutta sä saat nyt hoitaa homma. Onks toi kunnossa? Ei se oo kunnossa. Älä sä siitä välitä. Mennään. Minne mennään? Kotiin. Hei, mun koti on lähempänä, viekää mut ensin. Me viedään Aki ensin kotiin. No sä asuu kauempana, sä oot aivan nuijaa. Sä tässä nuija oot. Se on meidän kaveri ja tossa kunnossa meidän pitää katsoa, että se pääsee kunnolla himaan. No helvetti, sä saat maksaa. No ei mulla on rahaa. Ei mullakaan. Sä oot koko illan sönköttänyt, että sulla on rahaa. Hei! Onks tolla rahaa? Hei, on sellaisen lopputila. Juu. Kyllä me selvitään. Mennään. Minne? Me asutaan kaikki lähellä toisia. Ajat tosta Sörkän suuntaan. Mikäs sun nimi on? Mika. Mulla oli pentuna Marsu, jonka nimi oli Mika. Mika on Mika. Mika on mies. Mikapa tassa. Mikä se juttu lopputilista oli, jos mä saan kysyä? Se menetti duunipaikkansa tänään. Onks se kunnossa? No ei se oo kunnossa. Eikö se ole just päässyt kertomassa, että se menetti tänään työpaikkansa? Se elämä menee päin vittua ja se duunipaikan menetys on vaan pikkuinen osa sitä kaikesta. Miten niin? No siten niin, että tänään oli ehdottomasti se elämän huonoin päivä. Siten niin säätänä. Eilen oli kuitenkin.
Ikävä kuulla. Mitä sä siitä tiedät? Sulla voi olla minkäänlaista käsitystä siitä, miltä tosta tuntuu just tällä hetkellä. Mä luulen, että just tällä hetkellä siitä ei tunnu oikein miltään. Millä se herra taksimies rupee vittuilemaan maksaville asiakkaille keskellä yötä, hä? Varo vähän, idiootti, saa ajaa. No sä tässä oot idiootti. Lopettakaa nyt, saatana nuijat, vai haluatte sitten kävellä? Saaks mä kysyä jotain? Mitä? Toi teidän kaveri. Mikä sen elämässä on ollut niin hirveetä? Paitsi että se sai potkut. Ai, että mikä on ollut niin hirveet? No minäpä kerron, mikä on ollut niin hirveet. Tänä aamuna se lähtee töihin autolla, uudella autolla. Vasta maksettu tämä auto. No, se ajaa siis töihin, pysäköi auton, menee sisälle. Se on myöhässä, mutta ei se mitään, koska se on aina myöhässä. Mutta tänään huonoja uutisia. Se on saanut potkut 1 kerran liikaa myöhässä. No sitten sillä on tappelu pomon kanssa, iso tappelu. Ja ne heittää se ulos ja perässä ne heittää loputili sinne kirjekuoressa tosta noin vaan siihen kadulle. No, tämä poimii sen kirjekuoren ylös, puhdistaa itse, se lähtee menemään autolle. Mutta siinä se on, sen uuden auton sijasta. Siinä on rikottu, paskaksi potkittu ja hakattu pelkkä auton luuranko. Joku saatanan idiootti on hakannut tämän uuden vastamaksetun auton täysin paskaksi. No tämä tietenkin ottaa pari ryyppyä rauhoittuakseen. Sitten ottaa pussia ja menee kotiin. Kotona odottaa vaimo ja tytär. 16-vuotias tytär. Ja kumpikin vaimo ja tytär itkevät. Ja vaimo sanoo tälle, että niillä on suuri ongelma. Ja sitten tytär juoksee itkien huoneeseensa ja vaimo selittää tälle, että tämä tytär 16-vuotias. Tietenkin naimaton. On raskaana. Ja tosi hyvän näköinen se 16-vuotias tytär. Kyllä sä nyt turpaskina tolla lailla puhuta parhaan kaverin pikkutyttärestä. En mä nyt sitä tarkoittanut. Kyllä mä tiedän, mitä sä tarkoitit, saatana limanuljaska. Oliks tossa kaikki? Ei siinä ollut kaikki. Tämä sitten tietenkin kertoo vaimolleen tästä duunistaan, siitä, että on saanut loparit ja autosta. Ja vaimo saa hysteerisen kohtauksen ja huutaa, että se haluaa avioeron. Että tämä on huono isä ja huono aviomies. Ja sitten se ajaa sen ulos siitä talosta semmoisen saatanan ison lihaveitsen kanssa. Leipäveitsen. Lihaveitsen. Se sanoi itse, että se on leipäveitsen. Se sanoi nimenomaan, että se on lihaveitsen. Okei.